kun hikiset leffanörtit kohtaa, niin silloin puhutaan ainoastaan hyvistä leffoista. Tosin tänään me puhutaan paskoista leffoista. Karo. Morjens. Moro Karo. Moro Ville. No moi. Mitäs jätkät? Ei tässä mitään. Ei mitään, katteltu vähän liian hyviä leffoja viime aikoina, et eiköhän nyt vähän crank it down. I'm a perfect cyborg. And I've been sent here to kill that traitor. Joo, lähdetään kuule ihan suoraan siihen, että niille ihmisille, ketkä ei niin kuin tiedä tästä mitään, niin kun länsimaissa tehtiin joku hyvä leffa tai elokuva, joka niin kuin oli ensinnäkin genre-elokuva ja se jollain tavalla niin kuin osoittautui menestykseksi. Italialaiset otti sen konseptin ja niin kuin, kun siihen olisi pitänyt runkata, ne kusi ja paskosen päälle ja sitten muovasi siitä niin kuin uuden version ja teki siitä leffan yleensä. Todella pienellä budjetilla ja matalilla tuotantoarvoilla ja sitä kautta itse asiassa syntyi aika monta kultateosta. Bronx Warriors, sehän sijoittuu tulevaisuuteen aina vuoteen 1990. Kyllä. Ja niin kuin äsken sanoit, että useimmiten nämä kuvattiin Italiassa, mutta niin kuin Bronx Warriors on siitä poikkeus, että se on oikeasti kuvattu Bronxissa. Totta. Ainakin eksteriöörit. Ja osa on kuvattu sitten Roomassa, nämä interiöörihommat on kuvattu siellä. Ja mä just itse asiassa katselin sen Blu-raylta tällä viikolla. Ja niin sehän on selkeästi otettu The Warriorsista tämä premissi. Joo. Että me ollaan New Yorkissa, meillä on erilaisia jengejä ja tämän Trashin, mikä on tää Mark Gregorin näyttelmä, pääosan esittäjä, sen pitää mennä näiden vaarallisten huudien läpittä ja tapaan Fred Williamsonin esittämään The Kingia. You come sneaking into my kingdom like a thief. You kill one of my best men. You say you didn't do it? Se on muuten kova jätkä. Se on kova jätkä. Ja Fred Williamsonhan näytteli tosi monessa noissa italialaisissa leffassa. Täytyy sanoa, että Bronx Warriors, se on aika hyvä. Siinä on mielenkiintoisia hahmoja ja aika erikoinen tyyli näillä katujengeillä, mikä ei kyllä kauheasti vastaa varmaan niin kuin sitä, mitä oikeasti siinä aikana on nähtynyt Bronxin huudella kyllä. Ja se mikä on huvittavaa siinä, kun siinä joku toimintakohtaus kuvataan täällä Bronxin, niin siellä taustalla niin kuin, siinä on niin kuin annettu kuva siitä, että Bronx on niin kuin ihan hirveä niin kuin, teko, suljettu paikka, missä vaan rikollisia, mutta siellä niin. Näkyy tyyppejä, mitkä menee niin siellä polkupyörällä kattelee vähän, mitä tuolla tapahtuu, niin siellä joku ryöstökohtaus tällainen. Jos sen Bronx Warriorsin esikuva on niin kuin The Warriors, tai vähän on Escape from New Yorkiakin siinä, niin on ihan se, selkeästi. Mitä niin kuin Escape from New Yorkissa, se on niin kuin hienosti luotu se maailma ja tällainen, mutta niin kuin, tässä siis, ei. Mä en saa niin kuin mitään, mulla ei huomaa mitään, niin kuin, mä en yhtään niin kuin osta niin kuin, tiedätkö, uskottavasti tämä maailma. Bronx on vaarallinen paikka, koska näin sanotaan. Niin. No mutta siis toihan on nimenomaan se niin kuin mikä heijastuu kaikissa näissä italialaisissa leffoissa, tai siis kaikissa näissä elokuvissa, mitä me niin kuin käsitellään Italo-trashissa, on nimenomaan se, että se maailma, se ei ole sen takia uskottava, koska siihen ei ole panostettu. Siis oikeasti se, että pistetään, otetaan Fiatti ja lyödään siihen pölykapseleiden tilalle jotkut tämmöiset keskiaikaista kilpeä niin kuin muistuttavat setit ja sitten hitsataan vähän jotain putkia ja piikkejä kiinni. Ja tää on tulevaisuuden auto. Ja siis se on oikeesti vähän niinku, että Mad Max, mut sitten niinku, että joku ala-asteelaisten kouluprojekti, että tehkää tästä tulevaisuusauto. No, se ei pääse, niinku kotikutoisuus on useimmiten näissä läsnä. Kyllä, mutta niinku se täytyy ymmärtää, että nämä on paljon pienemmällä budjetilla. Joo, kyllä, aina tehty. Ja suoraan VHS:lle. Nämähän ei ole, niinku, varsinaisesti tehty silleen niinku, ehkä taide edellä niin sanotusti nämä leffat. Ja Italiassa tietysti kuvattiin, no tämä oli poikkeus tietysti Asfalttisoturit, koska siellä oltiin oikeasti Bronxissakin, mutta monesti se riitti se lähin hiekkamonttu, mikä siinä nyt on, eikä tarvinnut maksaa mitään lupamaksuja. Täytyy muistaa kuitenkin, että Italiassa oli hyvinkin kehittynyt elokuvakulttuuri, siis sieltähän on tullut Sergio Leone ja kaikki nämä tekijät. Ja, siis 70-luvulla esimerkiksi tuli paljon niin kuin spagettivesterniä, tai jos voidaan niin kuin laskea esimerkiksi Terence Hillin ja Bud Spencerin leffa.
Mutta se, mihin me nyt keskitytään, niin siis 80-luvun, niin kyllä, se voidaan ehkä laskea sellainen, kun tuli videonauhurit. Näitä alettiin tuottamaan sitten niin kuin suoraan videolle, tai ne saatiin hyvin kaupaksi niin kuin tällainen niin kuin videovuokraamo sitten, mitä ei välttämättä olisi esimerkiksi Jenkeissä leffateattereissa levitetty, että se oli sitten kyllä kannattavaa bisnestä. Mutta pitää muistaa, että kolikon kääntöpuolena, vaikka nämä tuotantoarvot oli huomattavasti pienemmät näissä Italian videotuotoksissa, niin se, mikä jäi puuttumaan alkuperäisesti Hollywood-tuotannoista, mega blockbuster-leffoista, oli se hävyttömyys ja säädyttömyys, mikä lisättiin sitten Italiassa. Just se, mitä me oikeasti haluttiin nähdä, eli tissit ja verä. Ja siis yksi niin kun näiden leffojen tavallaan sellainen tunnusomainen piirrehän on se, että nämä on kuvattu Italiassa. Näissä on italialaisia näyttelijöitä, tai sinne saatettiin ottaa yksi tai kaksi jotain jenkkinäyttelijää, tai sitten semmoiselta niin kun jenkiltä näyttävää italialaista jätkää, ja sitten sen nimi vaan niin kun vaihettiin niin kun taiteilijan nimi. Esimerkiksi jätkä, mikä varmaan näyttelee puolissa 80-luvulla tulleissa italialaisissa leffoissa, eli George Eastman, oh yeah, niin hän on oikeasti tämmönen kuin Luigi Montefiore, joo, oikealta nimeltä. Joo, sehän oli italialainen äijä ja tota noin, niin puhui kuitenkin englantia varmaan leffoissa aika pitkälti. Ja, tota noin, niin... ja oli kyllä oikeastaan aika hyvä näyttelijä, siis se on aina antagonisti tai hyvin usein on niin kuin pahiksena leffassa. Ja se kyllä toimii, koska mun mielestä siinä jätkässä on jotain sellaista likasta ja nästiä, niin kuin siis mä en haluaisi lähteä sen kanssa ryyppäämään. Tässä on niinku leffan päähenkilö ja sitten on pääpahis, joka niinku raiskaa. Ihan persen raiskaus keskellä leffaa. Ihan yöstä. Kukaan ei odota tällaista. Ja minkä takia, niin... Miksei? Se on siis, no. Siis eikö se ole niinku tämmönen initiaatioriitti siinä? Ne pahikset ei siihen mennessä käyttäydy mitenkään sen tyylisesti, että niiltä voisi odottaa sellaista. Joo, se on kyllä totta, että italialaisissa leffoissa oli paljon semmosia juttuja, mitä niin kuin ei ikin päivänä olisi voinut niin kuin kuvitella, että sä näet niitä missään Hollywood-tuotannossa. The New Barbarians. Vuosi 83, silloin tuli tosi paljon leffoja Italiasta. Esimerkiksi The New Barbarians, Exterminators of the Year 3000, mä tykkään siitä oikeesti, siis se score on hyvä, se tunnari on ihan mielellä. Ja 2019 After the Fall of New York. Tämä on mun henkilökohtainen suosikki. Ja sitten myös Atlantis Interceptors, joka tunnetaan myös toi nimellä Raiders of Atlantis, kyllä, sekä Atlantis Inferno. Joo. Siis niinku ihan käsittämätön niinku oikeesti, että lyödään niinku monta nimeä. Joo, mutta... sehän näitä piinasi näitä italialaisia tuotantoja, koska videomarkkinoita oli vähän monessa eri alueessa ja aina oli niinku pikkasen ongelmaa näiden julkaisujen nimikkeiden kanssa. Aina piti miettiä, että millä nimellä meidän kannattaa julkaista tämä täällä, jos täällä on ollut suosittu joku leffa esimerkiksi. Mm. Raiders of Lost Ark, niin okei. Okay, julkaistaan tämä Raiders of Atlanticsena niin, tuolla. Ja niin. Juurikin näin. Ja siis yhdellä elokuvalla saattaa olla 20 eri nimeä. Mm. Nämä aiheet on niinku aina vähän mitä on ja niinku se, että miten päästään siihen toimintaan ja tähän niinku siihen leffa ytimeen. Ne on vitu
joskus ihan käsittämättömiä. Se on aivan sama. Se on toisarvoinen seikka, siis, mitä siihen päästään, kunhan päästään nopeasti. Ja toinen vaihtoehto on sitten taas suora rip-offi. Siis niin kuin Exterminator of the Year 3000. Mm. Sehän on suoraan Mad Maxista se maailma. Ainoa vaan, että Mad Maxissa öljy tai bensa on niin kuin kultaa kalliimpaa ja tossa on taas vesi. Mä haluaisin nostaa yhden leffan. Joo. Nimittäin nyt on kyse myös käännöksistä. Mua harmittaa se, että Suomessa esimerkiksi enää ei käännetä leffojen nimiä samalla tavalla kuin vaikka 90-luvulla tai nimenomaan 80-luvulla. Totta. Koska internetmarkkinointi sun muu on paljon fiksumpaa, että kaikilla on sama nimi. Mutta silloin tuli vuoden 86 Hands of Steel, joka on suomennettu... Siis ohjelmoidut lihakset. Siis ohjelmoidut lihakset. Ja siis sehän on niin kuin, siinähän on niin kuin selkeästi ollut Mad Maxia vähän ja vähän on ehkä Terminaattoria ja vähän ehkä Kyborgia. Mm. Siis niin kuin tosin Kyborgi tuli muuten myöhemmin. Joo, taisi muuten olla näin. Mutta siis selvästi siinä innoittajana on ollut Terminator ensimmäinen. Mm, mutta niin kuin se ei ole kyllä mun mielestä ihan suora rip-offi. Siinä on paljon oma perästä on siinä leffassa kyllä. Mutta oikeesti, vittu, mikä siis siinä leffassa ensinnäkään, kun näissä on kuitenkin toimintaa, näissä tapetaan, mutta Hands of Steel. Se pointti on siinä, että on se kyborgi, joka lähtee karkuun ja poliisit seuraa sitä. Tai ainakin näin annetaan ymmärtää, että poliisit yrittää löytää se. Se jätkä lähtee pakomatkalle ja pysähtyy tyyliin ensimmäiseen tämmöiseen niin kuin tievarsi huoltoasema / motelliin. Jää tekemään duunia sinne. Ja jää sinne. Niin, ja just silleen, että täällä on kädenvääntökilpailu. No perkele, mullahan on nää ohjelmoidut lihakset. Meikäläinen tulee tänne näin niin kuin vääntämään kättä. Ja that's it. Niin kuin siis, että se leffa ei missä. Se mun mielestä tuleeko ne poliisit edes ei tuu sinne ei, niin kuin, tutkimaan. Että se, niin kuin, se koko homma, mitä rakennetaan, se ensimmäinen 5 minuuttia, niin se niin kuin, vaan... unohdetaan. Se on niin antiklimaattinen se leffan loppu kuin olla ja voi. Ei mitään järkeä. Tässäkin leffassa on Josh Eastman, mikä näyttelee pahista ja sen vielä viedään sitä jätkä autiomaalle. Ne jättää sen roikkuu jostain niin kuin, tiedätkö, vinssistä ja hakkaa sitä rautapamputa. No, nyt ei varmaan kyllä tuu sitä, mutta koska se on kyborgi, niin sitten se vaan kävelee sitä. Ei jumalauta, toi on muuten kova jätkä. Niin se, come on, niin kuin katsoja tietää. You know the truth, Raoul? Where have you been? Ask him. Let's do it, champ. You know the rules? Yeah. The loser's hand gets snared, the gate opens, and our little friends here go to work. Take your seats. All right, Blanco, show him who's boss. Yeah, snap his arm off. I got 100 here on Blanco. Any takers? He must be his. We're all betting on you, champ. Kill him. Ready? Go. That's it. All right, Blanco. Rack him over. Don't do it. That's it. Yeah. Yeah. Guys, let's see something. What are you waiting for? Put him down. 20-1 on the stranger. You're covered, but you're blowing your nose. Come on. Make it no way. Come on. Por favor, Blanco. It's almost over now. You got him, Blanco. Go on. Snap his wrist off. What are you waiting for? Don't let him up. Come on. Come on. Blanco, now. Come on. That's the way. Come on, Blanco. Yeah. He still ain't down yet. Down. Not that. Hey, look, he's coming back. Come on. Yeah, come on. Mira, he's coming back. Push him back, Blanco. Come on, stranger! Put him down! Blanco, come on! Come on, Blanco! Siis näistä italialaisista leffoista hyvin monihan sijoittui tulevaisuuteen ja nimenomaan tämmöiseen niin kuin post-apokalyptiseen dystooppiseen tulevaisuuteen, mutta tästä niin kuin, ainakin yksi poikkeus, tai siis poikkeuksia on monia, mutta se, että Suomessakin julkaistu Blast Fighter, sehän on, niin kuin, se on aika lähellä mun mielestä niin kuin Rambo, joo, siis eka Rambo. Ja oikeesti kova toiminta. Se on yllättävän hyvä italialaisille. Isänsä, mitä tässä ei ole, mutta niin kuin, myös Thunder 1, 2 ja 3, missä on pääosassa Bronx-varjosta tuttu Mark Gregory, ne on myös Rambo-klooneja. Ja varmasti näitä on paljon muitakin, mitä nyt ei tässä millään ehditä käsittelemään.
mutta niin kuin, niitä on. Että siis nämä post-holokaust-filmit, ne yleensä tulee ekana mieleen ja sitten kannibaalit ja zombiet, mutta niin kuin, totta. Täytyy johonkin rajata tämä, koska niin muuten me voidaan tehdä oma sarja näin. Totta, siis itse asiassa Italiasta on tullut niin paljon semmoisia leffoja. Mua harmittaa se, että meillä on käytettävissä vaan niin kuin tämä yksi jakso näihin, koska siis siellä tulee, ne on aika mielenkiintoisia ja siinä niin kuin näkee sen, että millä tavalla, niin kuin, miksi Suomessa ei tehty tämmöisiä leffoja? Tai niin. Tiedätkö, niin kuin, että italialaisilla oli tietyllä tavalla semmoinen rohkeus tehdä niin kuin, tota pätkää. Joo, Italiasta esimerkiksi tuli Tappaja-hai-klooni, joka on myös Enzo Castellarin ohjaama. No, niin tämä on ihan helvetin hyvä hai-elokuva. Sen takia mä näytän nyt tätä kameralle, että tässä on Enzon nimmari. Onko? Se on, näytä. Se on vähän haalistunut. Sä oot hinkannut sitä liikaa rintaa vasten. Mihin se meni? Unohda tai kuole. Itse asiassa suomalainen tämmönen Findie-elokuva, niin mä näen kyllä niinku ihan selkeästi siinä tavallaan nää, että niitä voidaan verrata yhteen, koska siis musta tuntuu, että varmaan suomalaiset Findie-leffat on aika paljon niinku velkaa näille leffoille. Ehdottomasti. No Ville, sä esimerkiksi oot tsekannut näitä pienenä ja tehnyt paljon leffoja. Esimerkiksi niin Mies Hervonnasta elokuvasta meillä oli paljonkin otettu niin kuin, siis, vaikka niin efektiikkoja ja semmosia niin kuin, juonikuvioita ehkä ja näin. Niin, siis niin se on no, tavallaan niin kuin, hyvä oppikirja matkua. Siis, noilla ei ollut paljon rahaa, että miten ne on keksinyt niin kaikkia uusia juttuja ja tällainen niin kuin, siitä ottaa. Ja se mitä sä aikaisemmin kysyit, että miksei Suomessa ole tehty, mutta niin kuin, ehkä just sen takia, että no tietysti Italia on isompi maa kuin Suomi ja niillä on edelleen ne pitkät perinteet leffan teosta, niin kuin Sergio Leonet, Westernit ja nää, että siis mitä semmoista kulttuuria ikinä Suomessa ollut. Mutta niin kuin suomalaisista leffoista puuttuu rohkeus. Oikeesti siis tietysti niin kuin rohkeus niin kuin yrittää jotain uutta. Siis nyt on tullut vasta ihan viime vuosina niin kuin yrityksiä tehdä leffaa, jota myydään myös ulkomaille. Ja kuten on nähty, niin ihan hyvin on pärjännyt. No. Tavallaan semmoista mä niinku toivoisin. Tämä olisi ollut hienoa, kun sitä olisi tullut jo aikaisemmin. Missä me oltaisiin nyt? Se on niinku ihan sanoppa se. Mutta se on toinen tarina. Niin. Se on toinen tarina se. Mutta jos pitäisi jotain suositella, niin mun henkilökohtainen suositus olisi 2019 After the Fall of New York. New Yorkin tuhon jälkeen vuonna 2019. Löytyy myös muuten Suomen julkaisu löytyy. DVD. The New Barbarians. Löytyy myös Suomi DVD, varmasti Divarista löytyy halvalla. Joo, sitä itse asiassa mä yritin etsiä. Siis hei, nyt se vitun mulkku, joka oikeasti lainas meikäläisen New Barbarians niin kuin DVD:n, palauta se. No hard feelings, niin kuin, mutta mä yritin kaivaa sitä, tiedätkö, ei löydy mistään, ei pysty niin kuin, tilaamaan mistään. Mulla löytyy kyllä siitä se niin kuin, italialainen julkaisu. No mutta, sehän on hieno homma. Ja sitten tietysti Atlantis Interceptors, mutta sitä ei ole edes DVD:llä julkaisu kunnollisena. Mutta löytyy YouTubesta kokonaan katsottuna. Joo, kyllä. Varmaan suurin osa näistä löytyy. Todennäköisesti. Joo, ja siis itse asiassa mä kyllä suosittelen näiden lisäksi sitä Exterminators of the Year 3000. I'm gonna make you wish you'd never been born. Die, unspeakable violet! Okei, se ei todellakaan mene niin kuin. Mä myönnän, että esimerkiksi 2019 After the Fall of New York, se on parempi leffa kuin. Sulla on nostalgiapisteet. Mulla on ehkä nostalgiapisteet, koska siis mä muistan sen, että mä olin niin pieni, mä olin silloin mun mummolassa ja mun eno, korjan setä, joka oli, se oli siihen aikaan vielä aika nuori. Niin sit kun ne teki jotain heinätöitä, niin ne pisti tietysti niin aina silleen, että hei, katoppas tosta niin leffaa. Ja jos se ei mennyt sillä tavalla, että hei, tässä katoppas toi leffa, että tässä näkyy muuten tissit. Se oli muuten ihan helvetin hyvä Rauli 6V kattoo siellä tissejä. Ja, ja sitten just näitä italialaisia, niin kuin, tiedätkö, missä näytetään suolia, revitään sun muuta. Mm. No, sen takia musta tuli tämmönen. Juuri näin. Eli mitä tästä opimme, että jos teillä on lapsia, niin näyttäkää tämmöisiä elokuvia. Joo, kyllä. Tulee näin hyviä ihmisiä. Hikisiä leffanörttiä. Niin, eikä mitään vitun kouluampujia. Niin just. Just näin. Hei, oikeesti. Noniin.
tässä nyt niinku kiitti helvetisti. Kiitoksia. Ei mitään, kiitos. Ja näistä. Kiitos teille niille kahdelle, jotka olette jaksanut katsoa tätä loppuun asti. Toinen oli minä niistä. Niin, mä olin varmaan se toinen. Mä nukahin kesken. Vittu miten paskaa läppää. Mut hei, niin, jotta me saadaan vielä trässättyä, tai siis tämähän on nyt meidän niin kuin hikisten leffanörttien ensimmäisen tuotantokauden viimeinen jakso, ja jotta me ei saada varmasti mitään tukia tai sponsoreita seuraavalle tuotantokaudelle, niin sanon tähän loppuun. Siika! Roma divina, a te sul Campidoglio, dove eterno verdeggia il sacro loro, a te nostra fortezza e nostro orgoglio, ascende il coro. Salve de Roma, ti sfavilla in fronte il sol che nasce, sulla nuova storia fulgida in arme. Tekis mieli niinku okei. Vähän leipoa. Siis niinku vitun kakaratu tänne pettumaan tapansa. Siis kusipää, niin. Tiedätkö? Mene rikki vittu, mene lasi rikki. Orret, tiedätkö? Heitän tuolla pommilla niinku sulla päähän, niin vitun pää räjähtää. Niin katsotaan, miksi räjäytän sun vitun hymyn pois naamassa. Siis nää sun rauhoitu. No niin, okei. Otetaan iisisti.